No kylläpä tässä tulisikin taas oikein nukuttua eri tavalla. Näkikö kukaan, mikä se Ramberi tästä hävisi? Se jätti minut tämän Kaaran kanssa tässä seisomaan ja odottamaan ja minä nukahdinkin tähän. Vaikka parempi oli, että se meni. Se olisi kumminkin jättänyt laskunsa maksamatta minulle niin kuin muille. Haloo neiti, ettekö lähde kyytiin sieltä? Eikö? No, meepä ainakaan sitä saman tien kuin Ramberikin. Minä odotankin tänne vähän fiinimpää ja hienomman näköistä väkeä. Ahaa. Tuoltahan näkyy yksi oikein äijän käkkärä tulevankin. Mikä ikka sekin lienee. Tää voisi sekin ottaa kyydin tästä minulta. No hyvää päivä. Godan, kannittaa svenska? Kanna vaan ite veskas. No minnekä mieheltä on hevonen karanna? Vasa? Vai Vaasaan asti. No, japa onni ottana aika lipettiä. No mittepä noita tyhjiä kärriä sitten tuossa ennee veivailoo. Kärriäkö? Se mies ei taida tietää mikä on automobiili. Autuvas fiili? Onko se vuodetta vai ruokko? No kyllä sen pian näette. Eikös herra lähde vähän niinku kyytiin tässä? Enhän minä oo mikään herra, minä oon oikein immeinen. Vai oikein immeinen? No onpa se kerran hauska nähdä oikein immeinenkin täällä Helsingissä. Mutta istukaapa nyt näille rattaille, niin minä näyttelen teille vähän Helsingin kaupunkia. Kah, suottaahan tuossa vähän istua kekötte kun kerran käsket. Tästä penkistä sitä ei taida tarttua tikkuja takapuoleen. Hyvänen aika kun minä säikään, että jos multa housut halakis kun tuommoisit iänimpiä. Pois pojat alta sieltä. No, pitäkääpä nyt lujasti kiinni, nyt sitä lähdetään. Vahtimestar, vahtimestar, auka se portti, nyt sitä aletahan hukkia. Seisota, seisota, kärrit särkyy, hirveeltä kuuluu jo puhkina. Hyvänen aika, tässä immeinen kuoloo ihan elävältä. No eipä tuommoinen äijä kuole ennen kuin henki lähtee. Ja näin sitä ajetahan tjok tjok tjok, lisätäkö vauhtia puh puh puh. Tuossa on Malmeri, tuossa on Talveri, tuossa on Helsingin sentraali. Mikäs mies se tuolla on toisella puolella, niin pitkä ja komia kuin kentraali. Pois pojat. Mikä, tuoko mies tuolla? Nee. Sehän on helsinkiläinen poliisi siellä. Vai poliisi se on? Nee. Ja tuon näköinen mies. Älä naura. Se voi viedä putkaan sinne. Mutta mitteen varten se pyörittelee kourassaan tuommoista tuolijalakkoa. Tuolijalakkoa? Kaippa se asuntopulan vuoksi kulettaa huonekalut mukana. Ja näin sitä ajetahan tuk tuk tuk. Lisätäänkö vauhtia puh puh puh. Tuossa on Limberi, tuossa on Lamberi, tuossa on Mikki kahvila. Mitä tuosta kahvista, eihän se vahvista, kun olis entis ajan tahtia. Kysy, Ukko puhumassa semmoisista asioista, etkö sinä tiedä, että tämä Suomihan on yhtä kuiva maa kuin se Amerikka? Älä ei saa puhua mäskistä, mutta kun läskistä vaan. Ai. No katsopas taas vähän ympärillesi, tuolla on nyt se Runebergin patkas. Mikäs mies se on? No etkö sinä tunne Suomen kuuluisimpia runoilijoita? Kyllä minä nottok tunnen niitä montakin. No esimerkiksi. No Sennin Viisu Vihtori ja Hurjan Hakkarainen. Ei. Tämähän on ihan toista sorttia. Tämähän on Suomen suurimpia miehiä. Vai suurimpia miehiä? Niin. No, isohan tuo näkyy kyllä oleva isäntä, mutta pienetpä sillä vaan tuosta ympärillä on nuo pello. Nuoko kukka puskat tuossa? No nyt käännetään niin tämä auto tuonne toiselle puolelle katua. Pois takka alta sieltä, pois alta, helkuti äkkiä. Eläkää no, helvetissä aio tuu euro ylitä. Kehtaattakin sääkytellä ihmisiä tuolla Fordin rähjällänne. Millä rähjällä? Ei tämä ole mikään rähjä. Mene nyt akka sitä takka. Minä haen poliisin tänne, niin. No hyvin onnellisesti me päästiin sentään, kuule sukka tästä. No hyvästihän tämä kiääntyykin. Hyvästi tämä kiääntyy, niin. Ja näin sitä ajetahan tjok tjok tjok. Lisätäänkö vauhtia puh puh. Tuossa on lääkäri, tuossa on räätäli, tuossa on kauppias Stockmanni.
Eikös tällä tiellä nyt käätäs vaikka siellä ja ostettas markalla Hockmanni. Eikös tuossa talossa on nyt se Suomen eduskunta? Mikä? Eduskuntapa tietysti. Eduskuntako? Kuinka niin? No kun tuon talon seinissä näkyy olevan kirjoitettuna isoilla puustaimilla, jotta tuota S sanoo S. Suomen uusi laki tehtas. Ei. Uusia hattuja ja lakkia siellä vaan tehdään. Näin sitä ajetahan chok-chok-chok. Lisätäänkö vauhtia puk-puk-puk. Tuossa on autotalli, tuossa on kauppahalli, tuossa on Helsingin satama. Mikäs se on tiellä, tuo nainen kiven piellä, kun alasti on aivan kuin pakana. Pojat. No, mikä tuoko patsas tuolla? Niin. Sehän on Haavis Amanda siellä. Vai Haavisen Manda siellä? Katoppas tuon ruojan, kun on ujo ja häppimätön. Ei oo näet paetoonkaan vielä. No, mutta eiköhän sillä on nälkä, koska se näkyy noin käsillään pitelevän mahos. Taitaapa olla. Mutta kylläpä sillä immeisellä vaan näkyy vettä piisovan. Näin sitä ajetahan chok-chok-chok. Lisätäänkö vauhtia puk-puk-puk. Ajetaanko tuonne vai ajetaanko tänne? Kaisaniemeä katseleen. Elähän nyt olla, en minä jolla, kyllä tämä piiso jo kerrakseen. No, sitten pysäytetään tähän näin. No, just niin. Pois, pojat alta sieltä. Mikä pois alta sieltä nyt on? No, just niin. Miltä se nyt tuntui näin ensimmäisellä kerralla ajella autossa? Että miltäkö tuntuu? Niin. Kah, siinähän tuo roikkuu, kun köyhän nenää pitkin likaista nuamma. Vai sillä lailla? Olhan tuo aika kyytiä. Tämmöisellä hevosilla sitä suottais piästä vaikka 5 minuutissa koko päivä. No kyllä, että siinä ajassa pääsee varmasti. Mutta kuulepas, mitenkä se olis nyt sen maksun kanssa? Maksun kun jät? Niin. No, olkohan nyt. Enpä nyt näe vähäisestä vaivasta ostoa pyyteen minkäänlaista maksua. Ei, eikä helkkari, se ei se semmonen peli. Pois poliisi tänne vaan nyt, se ukko meinaa verrata. Sainpas näet sen sentään kiinni sille. Ja se meinaa livittää niinku ramperi vaan tästä. Näin sitä ajetahan tum tum tum. Lisätäänkö vauhtia pum pum pum.